Mikäs nyt on hätänä? Kun kukaan ei puhu mitään. Meillä on tänään teatterissa joku arviointi teatteriesityksestä ja mulla on siinä se monologi. Onko teatterissakin mukaan arviointi? Meilläkin on sellainen viimeisellä kitaratunnilla. No joo, ja mua jännittää ihan kauheasti. Mua kans, vaikka Ope sanoi, että ei se ole niin paha. Mitä tuommoista nyt jännittämään? Sinne vaan rohkeasti. Se ei ole kuule mikään läpihuutojuttu. Se voi olla tosi jännittävä tilanne. Taitaa äitikin olla samassa veneessä lasten kanssa, vai mitä? No meillä on tänään tanssissa se arviointi. Minua jännittää ihan hirveästi se soolo. Oli minullakin koulussa nokkahuilukoe. Jouduin koko luokan edessä soittamaan yksin Ostakaa makkaraa ja Ope antoi säälistä 5. Hyvin on selvinnyt siitäkin. Isä, sinä et ymmärrä meitä! Niin just. Tsemppiä koitokseen. Eiköhän me tästäkin selvitä. Nähdään illalla. Hyvin se menee. Tsemppiä! Arviointi. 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 Teillekö minun pitäisi esiintyä? Missä muut näyttelijät? Missä ohjaaja? Kuka myy liput? Kenen piti olla valoissa? Ei se kai auta kun aloittaa. Yö kirkas päivä, lämpöinen ja taivas 1000-tähtinen. Sin leipä vieraan karvast ois ja sana karkeaa. Suomen kaunis sullamaa ja suuri loistokas veet välkkyy, maat sen vihoittaa, sen ranton maineikas. Arviointi. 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 Anteeksi, onkohan täällä se tanssiesitys? Olkaa hyvä. Arviointi. Arviointi. Sinähän olet taas myöhässä. Sinun pitää opetella soittamaan niin hyvin, että ihmiset pysähtyvät kuuntelemaan sinua ja maksavat siitä sinulle palkkaa. Ihan surkeeta. Mene kotiin sarjassa. Se on kamala. Yritä edes. Korviin sattuu. Pitäis keksiä joku toinen harrastus kyllä tuon tilalle. Eihän tuota kuuntele. Opeta. Koko kylä hamassa. Ihan kamalaa. Nyt meillä onkin se vertaisarviointi, mistä viime kerralla olikin jo puhetta. Miten Minna onnistui? Hyvä äänenkäyttö. Osasin vuorosanat täydellisesti. Elänyt uskottavasti. Todella hyvää palautetta. Hienoa Minna, oot kehittynyt näyttelijän työssäsi. Ole hyvä. Kiitos. Mahtava suoritus. Miten itse arvioisit tanssia ja kehittymistä tällä kaudella? Minun mielestä minä olen kehittynyt hyvin koreografioiden sisäistämisessä ja etenkin liikelaatujen omaksumisessa. Olen ihan samaa mieltä. Ja mun mielestä sulla on loistava rytmitaju ja ilmaisu. Seuraavalla kaudella sä voisit keskittyä tuohon liikkeen dynamiikkaan. Ole hyvä. Kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos.
Oikein hyvä. No niin, miltä nyt tuntuu? No, ei se ollut niin paha, mitä pelkäsin. Hyvä. Sun soittotaito on tämän viimeisen vuoden aikana kehittynyt ihan mahdottomasti. Sun ilmaisutekniikka on kehittynyt ja sitä myöten varmuus soittamiseen on löytynyt myös. Vielä kehität pikkusen improvisaatiokykyä ja ennen kaikkea kerää rohkeutta siihen omaan säveltämiseen. Onneksi olkoon. Kiitos. Taisitte saada hyvää palautetta. Joo, ja myös tällaiset hienot todistuksetkin. Yes!